Tässä tämmöisiä alkusäveliä tähän seuraavaan jutusteluun. Ari-Matti Tuomisto, miten live-musiikki, muu kuin digitaalinen musiikki, miten se sovii kirjastoympäristöön? Oikeastaan ihan hyvin. Kyllähän täällä tänne mahtuu. Ja kirjasto on yksi tällainen aika akustisesti hyvä paikka. Että niitä ei oikeastaan paikkakunnalla tällaisia hyviä akustisia tiloja ole. Että ne on melkein seurakunnan tilat, kirkko ja seurakuntasali. Että Kurikastahan puuttuu oikeastaan sellainen hyvä konserttisali. Meilläkin musiikkiviston konsertit ovat tuolla yläasteen auditoriossa ja sekin on luentosali, jossa on tehty kaikki mahdollinen, että saataisiin se ääni häivytettyä. Jos lähdetään tässä heti niin kuin ideoimaan semmoisia tilaisuuksia tai tapahtumia, niin mitä tämmöinen ympäristö voisi mahdollistaa? Minkälaisia musiikillisia tilaisuuksia tässä voitaisiin pitää? Oikeastaan se on ihan tällaisia pieniä akustisia instrumenttiesityksiä. Juuri sellaisia, mitä me kuullaan tässä nyt tänä päivänä. Että meillähän oli viime keväänä jo tällainen oikeastaan avaus tälle yhteistyölle kirjaston kanssa, kun mä sain kirjaston hankkimaan sellaisen Disneyn opetusvihon, missä oli näitä Disneyn kuuluisia elokuvasäveliä vuosikymmenten takaa. Ja mä sovin jo siinä vaiheessa kirjastonjohtajan kanssa, että mä tuun pitämään siitä konsertti. Ja maaliskuulla se sitten toteutui. Mä olin täällä sitten oppilaitteni kanssa. Se nyt oli vain sitten niin kuin piano. Ne oli pianon nelikätisiä kappaleita, että siinä oli sitten pääasiassa vain piano tässä konsertissa. Mutta esitettiin kuitenkin tämä koko kirja kannesta kanteen. Siinä oli 11 kuuluisaa elokuvasäveltä. No tämä oli niitä menneitä asioita. Onko jotain uusia ideoita kenties virinnyt tuon kokeilun kautta, että mitä voitaisiin toteuttaa jotain vastaavia? Paljon joo. Tämä oikeastaan avasi myös tämä kulttuuriviikko tähän, että kun tänne sai nyt joka ilta tulla esittämään. Että tietenkin tämä on tällä kirjasto on yleensä tunnetaan sellaisena aikana hiljaisena tilana, mutta kyllähän näitä tällaisia teemoja on kaikenlaisia. Ja yksi esimerkki on mulla itsellä virinnyt tällainen, että elokuvan musiikki on sellainen vähän ehkä liikaa niin kuin aliarvostettukin. Katsotaan, se mielletään helpolla niin kaupalliseksi asiaksi. Ja mä oon ollut siitä kiinnostunut. Se on 100 vuoden historia omaava suuri kulttuurialue, elokuvan musiikki. Sillä on ihan valtava merkitys ollut niin kuin nykyiseen niin kuin orkesterimusiikkiin esimerkiksi. Ja mulla olisi tällainen tarkoitus, että mä tulisin pitämään tällaisen niin kuin 100-vuotisen historiikin ihan yksinkertaisesti koko elokuvan musiikista. Mitenkä se on niin kuin kehittynyt Prokofievista ihan tähän päivään. Ari-Matti Tuomisto, tähän loppuun tämmöinen napakymppimainen kysymys oloon kuin Karilla ja Kaitsulla tässä pianon takana. Elokuvan musiikista, mikä on sinun rakkain suosikkisi? Niitä on niin monia. Jos yksi, mitä valitaan. Kyllähän niin kuin John Williams on merkittävä nykypäivän säveltäjä. Ja kyllä, niin kuin, kyllä sen työt esimerkiksi Tähtien sotien pareissa on ihan... En päässyt, mä olisin tämän sanonut joka tapauksessa lopuksi, mutta enpäs päässyt kuittaa. Joo, siis niin kuin ensinnäkin jos ajattelee sitä avausta, millä se koko elokuva alkaa, koko elokuvasarja aina alkaa, niin se on jotain sellaista suurta. Et siinä se, niin kuin se musiikin merkitys on valtava. Ja George Lucas on itse sanonut, että ainut asia, mistä hän yllättyi siinä elokuvassa ja sen menestyksessä, oli se, että siinä oli niin mahtava musiikki. No, mun täytyy sitten sanoa vaaleanpunainen pantteri.